Moi. Tää on siis tänään meidän tällainen hieno metsäseikkailu. Me ollaan nyt tällaisen kivan kallion päällä. Ja no me lähdetään tästä kohta. Joo. Ja toi on mun pikkuserkku. Slei moi. Joo. Hei, pitäisikö etsiä joku kiva vaikka puunjuuri tai jotain? Joo. Joku kieläke. Joo. Jos on paljon tällaista vihreää. Tämmöistä samalta. Niin, tämmöistä samalta. Joo. No niin, tehdään se portaiksi sinne. Joo. Au! Mä kaadun. No hieno homma. Mutta siis, joo, me ollaan täällä tällaisen hienon kielekkeen päällä. Joo. Tämmöisen upean kielekkeen päällä, joo. Joo. Hei, pitäisikö teleporttaa toiselle puolelle? Joo. Joo. Nyt mä oon tällaisen puolueen. Koto tonne. Minun piti tonne. Upea puu. Ja auto. Jättimäinen auto. Joo. Pitäisikö koittaa löytää joku leikit muurahaispesä tai joku sellainen? No voidaanhan me etsiä. Mut kattokaa, mä laitan tällään korvikset. No joo, oikeesti aika hienot. Saaks mä pelliin ne? Et. Herra! Nyt teleportataan muurahaispesään. Moi taas. Me teleportattiin muurahaispesälle, jossa ei oo murkuja. Siis me löydettiin niinku näin iso. Joo. Siis mä pelkään aika paljon muurahaisia. Au! Ihan kun mä en pelkäis. Että täällä onkin. Ja sitten tulee ja hyökkää meidän päälle! En mä tiedä. Pitäisikö etsiä joku jättimäinen, mikä se onkaan? Joku vuori. Joo. Hei, me mennään nyt Mount Everestille. Moikka! Noniin. Mä tultiin tänne Mount Everestille. Ja siis tää on oikeesti jo aivan sairaan korkea. Mut mitä te pitää puhua? Täällä ei oo lunta. Niinpä. Siis kattokaa nyt. Ei yhtään lunta. Siis täällä on sammalta. Tää sammalla on ihanaa. Toivottavasti mä melkein tippu. Mä en halua tippua. Mä en toivo, että mä en tipu koskaan. Mä en toivo. Mä en toivo. Melkein tipuin. Juu, kiva. Tai siis mä haluan mennä vähän tänne alemmas. Äiti! Noniin, eikö sä kuollut? Au! No mä en ainakaan kuollut. Kuoliko sä? En. Mä opettelen lentämään. Onneksi mä oon kallio. Hei, kattokaa. Kato. Mä pääsin tän näin hyvin ylös. Hieno homma, mä lensin. Pitää? Joo, kattokaa. Mitä mun pitää katsoa? Tuolla on joku tollanen. Mennään stalkkaamaan. Eikö siis vetää sinne teleportaassa, niin mä opettelen lentämään. Okei. Täällä. Kato, mä oon täällä. Wow, mä oon tulossa. Mä oon tulossa, eikö sä nää? Joo. Sattuko? Ei sattunut onneksi. Okei. Siis tää? No puhu. No. Tää oli nyt ehkä tällainen video, niin nähdään ensi videossa.